Mä oon Henna-Mari Hietala-Ilmedistä ja meillä on niinku sosiaali- ja terveyspalveluita kaikenikäisille. Että meillä on niinku perinteistä hoivaa, sitten meillä on kotisairaanhoitoa, sitten meillä on kotisairaala- ja etälääkäripalveluita. Että et niinku aika laaja se skaala. Ja meillä on niinku lapsiperheet on meidän asiakkaat, erityislapset ja sitten seniorit ja jonkun verran työikäiset. Mitään semmoista erillistä syytä, mutta mun mielestä se oli ihan kiva, että näkee aina muita yrittäjiä ja sitten se ohjelma oli kuitenkin semmoinen, missä käytiin semmoisia tärkeitä asioita. Mä oon aika paljon käynyt erilaiset, mä oon esimerkiksi yritysjohtaja erikoisammattitutkintoa ja näin, että kurssimuotoisesti sitten käynyt näitä, kun mulla on kuitenkin niin, on siis sairaanhoitaja AMK, että se perustutkinto, niin sit sen takia on ihan kiva käydä tämmöisiä, että kun ei pysty mitään laajempaa oppimiskokonaisuutta ottamaan nyt tässä vaiheessa yrittämisen ohella, niin tämmöisiä lyhyempiä kokonaisuuksia pystyy hyvin. No mun mielestä niin kun se tavallaan kun se muotoilu käsitteenä esimerkiksi, niin se on semmoista niin kun, tavallaan niin kun, kun tehdään niin käytännön työtä, niin ehkä se oli se yksi semmoinen, että mä tiesin, että se on muovassa, niin tulee vähän semmoisia uudenlaisia niin kuin näkökulmia. Sitten se, että tosiaan niin siinä oli paljon naisyrittäjiä ja se on semmoista niin kuin verkostoitumista, mikä mun mielestä on ihan, niin kuin, tai siis on tosi kiva. Mm. Ja se on osa, ja sitten se tavallaan, että vähän erilaisesta näkökulmasta niitä asioita. Se oli se, että siinä oli, käytettiin paljon esimerkkejä, niin kuin justiin, että ei jotain yrityksiä niin kuin tällaista ollaan tehty ja näillä keinoilla, niin se on mun mielestä semmoista, mistä aina itse oppii aika paljon ja sitten se havainnollistaa. Niin kuin, että sehän ei ollut millään lailla semmoinen, että nyt pidetään niin kuin kalvosulkeiset tai PowerPointia katsotaan ja sitten siitä vaan joku niin kuin lukee ne läpi ja vähän puhuu muuta. Että se oli hirveän konkreettista. Tekee kuitenkin. Niin kuin ne ymmärrettävämmäksi ne asiat. Että. Joo, sain kyllä. Aika lailla laittoi niin kuin ajattelemaan, ja se oli mun mielestä hyvä, missä käytiin näitä trendejä läpi ja siitä, että sun pitäisi niin kuin tavallaan niin kuin katsoa vähän taaksepäin ja miettiä niitä, mitä trendejä on tulossa, että aina pitäisi olla niin kuin, tavallaan vähän edellä. Niin se oli aika semmoinen, mikä mun mielestä oli tosi semmoinen konkreettinen. Koska mulla ei varmaan ollut mitkään semmoiset, että kun tavallaan on kehittänyt monen eri kurssien kautta, niin ehkä mulla ei ollut mitkään semmoiset odotukset, niin kuin, oli sillä, että tästä on varmasti hyötyä, mutta ei ollut, että nämä asiat mä varmasti saan niin kuin opittua. Joo. Että se, että enemmän niin kuin tavallaan oli sillä, että mitä tulee, niin niistä varmasti on hyötyä. Ja joo, kyllä se vastasi odotuksia, että tuli. Ja sitten oli tosiaan se, mikä oli mun mielestä tosi kivaa, että siinä oli vähän erilaista yrittäjää. Ja erilaisista niin kuin, ja eri vaiheista, ihmisillä oli jo työntekijöitä ja toisilla ei. Ja sitten jos mietittiin jotain yritykseen liittyvää asiaa, niin sitten muut tavallaan miettivät sen toisen juttua. Että siinä tuli kyllä semmoista verkostoitumistakin. Mm. Kyllä suosittelisin. No niin, hyvä. Kiitoksia. Kiitos.